alan yrittäjälle mahdollisuuksien ja uhkien tunnistamiseen. Tavoitteena on, että
vaikuttaa kielteisesti opiskeluviittoon, eikä puolestaan saattaa vaikuttaa opintojen saamista. Avataan voimakkaan ja saman tien olet mukana luennolla. Luennot voi katsoa uudestaan jälkikäteen. Tässä etäopetuksen hyviä puolia. Mitä yliopisto-opiskelija ajattelee tästä pandemiavuodesta? Yeah.
Kiireen heitti päälle ja unet vähän myönnettä, että me saadaan kaikki kokoontumia loukattiin tänne aamulla.